Moro kaikki! Tää on ilmoitusvideo. Tälle videolle tulee kaikki semmoset ilmoitusvideot tai jotkut semmoset. Anyway, tuossa on mun uusi kanava. EJ_gaming. Tilatkaa toi kanava, niin näette mun pelailuvideoita. Mitä? Ei pelaa. Ja muuten, mä pystyn tehdä nyt 1 tunnin video. 1 tunnin? What? Tai 20 minuuttia, mä voin itse päättää. Siis mitä? Ennen 15 minuuttia. 2 tuntia. Ei 2 tuntia, vaan tunti. 20 minuuttia. Ihan uutta mulle. Käykää tilaa tuo kanava ihmeessä. Mä saan tilaajia. Sitten mä teen liveitä. Sitten kun on 60 tilaajaa, tulee liveitä. Jos oikeesti ensi viikolla mulla on jo 60 tilaajaa, mä annan what? Ja sit mä kiitän teitä tosi paljon. Please, voitteko käydä tilaamaan ton kanavan? Mä teen sinne nyt videoita.